Nyt ollaan menossa Kerala Backwatersille. Kovalammin reissulla hävinnyt mun huippu kallis kännykkäni. Mun länsimaalainen huippukama, jonka osti Intiastakin, mut hienoa kamaa. Matkailukännykkä, jota ilman ei pysty olla. Löytyi. Taksikuski palautti mun hienon Samsungin, niin se oli jäänyt Kovalammilla taksiin. Vaikka täällä on todella köyhää väkeä ja todella kerjäläisiä ja tän tyyppistä, voidaan luottaa ihmisiin enemmän kuin Suomessa, jos kaama häviää. Ja pyörätään ihan huvikseen kaamaa ja tän tyyppistä. Täällä asiat toimii paremmin. Nyt ollaan menossa Kerala Backwaters boatingiin. Tää on tällainen turismi-vesijuttu, joka on suositumpi täällä. Toisin kuin äskeinen luonnonpuisto, niin tää on meidän taksikuski. Tää palautti sen. Yes. Palautti sen. Niin tuttu taksikuski. Niin tää on vähän, tää on Trivandrumissa käydessä on suosittu tää Kerala Backwaters. Tässä on niinku jokea, joka menee mereen, ja sitten täällä on mangrove sun muuta. Tää on rakennettu tänne, mutta toisin kuin luonnonpuisto, tää on enemmän turisteille, joka on ehkä vähän parempi, että luonto tuhoutuu vähemmän tätä kautta. Mutta ongelma on siinä, että täällä heitetään niinku näitä lasipulloja sun muuta roskaa tuohon metsään sun, mutta tässä näkee vähän tätä Trivandrumista parempi nähdä tätä vesiluontoa, tätä jokiluontoa, kun taas noi keskellä olevat kanalit ja vedet sun muut, ne on aika paljon täynnä roskaa. Niin tää on jotain 2 tunnin matka, vedetään tässä vähän ympäriinsä, mutta tää on tällainen niinku viheralue. Ei niin iso kuin se aikaisempi luonnonpuisto järvi, jos me oltiin. Mut mä menen nyt ostaa liput meille. Liput maksaa jotain 2 ihmiselle. Me otetaan vähän isompi matka, 2 tunnin matka, niin se maksaa jotain 50 € yhteensä. Tää on tällainen turistijuttu, niin maksaa enemmän. Niitä saa kyllä muualtakin, niitä voi hommaa esimerkiksi tuolta Kovalammilta. Siellä on jossain rannolla tyypit, jotka järkkää tänne matkoja. Tai sitten tulee suoraan tänne lähelle, tänne Backwatersille. Kovalammi on tossa aika lähellä. Ja sitten on jotain hämäriä turistimatkoja, vähän omatoimisesti järkättyjä, niin niitä en välttämättä suosittele. Täällä on rikollista aineesta sun muuta joukossa. Et sit kun jo lähtee liian hämärille matkoille, voi tapahtua ihan mitä tahansa. Mut itse onneksi en ole mennyt sellaisille. Lupaan teille katsojat, etten ole koskaan mennyt millekään hämärille turistimatkoille. Mut joka tapauksessa niille ei kannata mennä niin kuin minä, vaan välttää ne ja maksaa näistä. Ja näillä tukee paikallista turistitoimintaa. Maksaa 50 2 henkilöltä 2 tuntia. Mä menen nyt maksaa keskeltä siksi aikaa. Yes, ja nyt mennään veneeseen. Eli Kerala Backwaters. 2 tunnin matka, maksoi siitä 4500 rupiaa. Etupenkille aina, jos on mahdollista, jos on sadetta tai jotain, niin etupenkille, mutta kannattaa, jos ei ollut vesillä paljon, niin jos ei ollut vesillä siis ylipäätänsä, niin vesilläkin on aina, että osaa olla siellä. Tässä on tosi pääsee rantaan sun muuta, mutta siinä on muutakin venenkeinumista sun muuta, niin siinä on omat juttunsa aina. Yes. Life jacket. Tässä on koko ajan ranta tosi paljon lähellä. Että on sille suojassa. Tää on tälle pienempi luonnonalue. Turisti näkee
Trivandrumin lähellä, näkee tätä luontoa. Kerala Backwaters. Maksettiin vähän ekstraa, niin saa vähän pidemmän matkan. No beach, just round. Okay. No beach, just round. Me ei mennä katsoa rannalle, vaan pelkästään Backwatersia tätä vesi. Eli täällä on asumisaluetta. Jengi aika paljon pesee ja kylpee tässä. Tää vesi ei oo kyllä niin hyvä kuin se luonnonpuiston järves. Siellä käydään uimassa aika paljon paikalliset sun muut. Tässä on tottunut ja jengi käy vähän Intiassa käy uimassa ja peseytymässä ja pesemässä asioita vähän huonommassa laatuisessa vedessäkin. Sillä länsimaalaiset on vähän huonompi laatuinen, ei tarkoita samaa. Et siinä voi olla epäpuhtauksia, vaan silleen niinku esimerkiksi mä uin siihen teollisuusmyrkky Kovalammin ja muu Trivandrumin vesialueen teollisuusmyrkkyjen päällä lähteessä melkein kärähdin, niin siellä on sellaisia niinku lehmän sisäelimet kaikki kellumassa sun muuta ja tällaista on olemassa tällaisia alueita ja sitten pohjaan tänne ihan sellaista saastetta, niin joka tapauksessa tää on aika hyvä, tässä on meriyhteys ja Kerala River vetää tästä, niin tää on aika puhdasta, mutta se sit kun mennään siinä luonnonpuiston järveen, jossa ei ihmiset sotke niin paljon, niin se on sitten puhtaampaa vettä ja sitten on tietenkin todella puhdasta vettä. Ja sitten kun mennään jonkin Sri Lankaan, esimerkiksi meri on todella puhdas. Tää Trivandrumin meriranta on vähän epäpuhtaampaa ja nämä joet vähän epäpuhtaampia. Ja sitten nuo joet, jotka kulkee, niin ne on roskia täynnä täällä Trivandrumissa aika paljon. Mutta tärkeintä, että sain kännykkäni, hienon länsimaalaisen kännykkäni takaisin. Mä maksoin siitä mitä suunnilleen, olisikohan jotain 400–600 € kännykästä. Mut pitää matkustaessa olla hyvät pelit ja vehkeet. Näkyykö kello? Ei näkyy. Kello ei enää käytetä, niin pitää olla hieno kännykkä. Pitää olla 600 € kännykkä, kun ei oo kello. Näkyykö kännykkä? Meinasin hukata sen kännykän. Tai siis hukkasin sen, mutta tuli takaisin, koska ihmiset on rehellisempiä täällä, kun asun itse Helsingissä, asunut Kalliossa, niin se on kyllä siis väkivaltaa vähemmän täällä, ei haasteta oikein riitaa kovinkaan paljon. Ei haasteta riitaa. Ei haasta riitaa eikä mitään kovin paljon ja sit kama ei häviä, Helsingissä kama häviää. Jos jotain jää, niin jos mä olisin Helsingissä hävittänyt kännykän, ei olisi koskaan tullut takaisin. Olisin käynyt monta kertaa löytötavaratoimistossa eikä olisi tullut takaisin, mutta täällä nää hoituu ja sit kun tiedät, että minne jätä tunnet ihmiset ja tällaista käyt kysymässä, pitää olla aina tiedot, että mikä, kuka, taksi ja tällaista ja ottaa tietoa, niin sit saa löytää asiat ja selvittää. Tää on sellainen niin kuin vanha ajan tietoverkosto ihmiskunnassa tai Intia. Kaikki kysyt tyypeiltä ja kaikki autetaan sellaisissa asioissa, jos autetaan. Et se on tietty asiaryhmä, siitä kun tuntee ja paremmin. Et tässä on sellaista niin kuin kyläyhteisö, taas tällainen alueturismille suunnattu. Hyvät turistit menee tähän. No, thanks. Se on vielä. Tarjotaan olutta, että vois matkailla sitä siemailla vähän boatingin yhteydessä. Se kuuluu tähän turismijuttuun. Mutta tää ei ole sellainen dokaamiskulttuuri, että turistit, jos Ankarakannissa vetää täällä, siitä ei pidetä ja paikalliset, jos on alkoholiongelma, polttaa pilveä, käyttää huumeita, niin se on paha juttu. Saat alempiarvoinen häpeä kulttuuri muutenkin. Saa hävetä tällaisessa kulttuurissa, vaikka olisi ihan tavallinen. Jotain asioita aina hävetään ja ollaan toisiin vastaan. Pitää olla, että pitää se kuvansa.
Dokaaminen ei muutenkaan päihteiden käyttö länsimaissa ole. Tuleehan siitä ongelmia, mutta taas on vielä paha häpeä. Paitsi tietenkin Suomeen jauhojengi johtaa, niin siellä se on hyvä asia. Jos käyttää jauhoa, niin siellä on johtamassa Suomea, mutta tää se on häpeä asia, jauhon käyttö. Eli tää on tällainen turistialue. Se ongelma, että kun täällä ostetaan pulloja, niin sitten kuski heittää ne tyhjät lasipullot tuonne keskelle metsää. Tää on sellainen pieni alue vielä ja tää puhdistaminen, mutta ja sitten tähän veteen ei laiteta mitään, turistit näyttäisi, mutta ei ole silleen hyvin hoidettu, mutta se on parempi, että tää on tällainen selkeä alue, jos turistit, suosituin tämän alueen tällainen niin kuin turisteille juttu, että paikalliset käy täällä. Ja se saa hyvin turismirahaa, kuluttaa luontoa vähemmän. Ja sit jos mennään sinne Järviluonnonpuistoon, jossa mä kävin tuossa aikaisemmassa, niin se maksaa noin, onko se 4 tunnin matka. Maksaa 2 kertaa paljon isompi matka, moninkertainen matka ja sit maksaa 2 kertaa enemmän. Mutta se on sitten puhdasta vettä ja puhdasta luontoa. Siellä ei voi luonnonpuiston matkalla uida, mutta paikalliset uijat, siellä on esimerkiksi sellainen niin kuin Seinämä, jos voi käydä uimassa, jos puhuu paikallisten kanssa. Et jos yksi alkaa turisti menee, niin ei ole hyvä. Mutta kysy jotain paikalliselta, että voiko tuossa käydä uimassa, kun ne käy siellä uimassa siitä. Ja pitää ottaa selvää tietenkin kaikista ötököistä, mitä täällä on, jos käy uidessa, että ei käy huonosti. Meri on aika puhdasta uintiin ötököiden kannalta, mutta siellä on sitten nämä teollisuusmyrkkysaasteet ja kun ui siinä päälle ja lähtee teollisuusmyrkkyjen happojen kanssa ja isoin määrin lehmän sisäelimiä sun muuta, niin siinä vahingossa joutuu sinne spesiaalilla järjestetyllä turismimatkalla, niin se on sitten erilaista. Mut siinä ei, niissä alkaa olla sit eliöitäkin niin paljon kuin on noita juttuja, mutta joka tapauksessa Kerala Backwaters. Ja tää on silleen, että tää on hyvä tällainen paikka, että kuluttaa sitten kohdistettu paikka, kuluttaa luontoa vähemmän. Ja sit kun jos menee siihen vähän kalliimmalle kerran, silloin tukee sitä elefanttien hoitotoimintaa, jota ei voida pitää luonnossa, niin tukee niitä ja katsoo sen esimerkiksi Colombossa Sri Lankassa, kun joudutaan pitää luonnossa ei pärjääviä eläimiä elefanttikeskuspuistossa luonnosolo, ei turisteja varten tai muita varten, vaan joudutaan vaan säilyttää, ja kun on säilytystiloja, niin joudutaan säilyttää niitä, se on huono, niin se tukee sitä elefantteja, jota pitää säilyttää, jota luonnon ulkopuolella, niin se jos se on sille suunniteltu turismiin varten, vaan turismit katsoessaan tukee sitä toimintaa, että se on sille hyvä elefanttitoimintaa. Elefantit on niin vaarallisia, niin niitä pitää osa luonnon ulkopuolella. Esimerkiksi Sri Lankassa niitä on jossain alueella öisin niin helvetisti, ettei hämärän tultua saa kulkea siellä, kun elefantit on vähän vaarallisia. Eli tässä on tää, mulle tarvittiin bisseä. Ja sit paikallinen Alko, ja tuolla tuonne Venesatamalta tällainen kauppajuttu, niin sieltä vaan viinaa tai bissejä hakemaan. Et se on häpeä paikka tää paikallinen Alko. Alko oli Savan paikallista Alkosta. Indian Alko. Alko India. Alcohol from Indian Alko. Niin se on laitettu sille usein vähän ikävät kalteripaikat, että tehdään, koska kulttuuri haluaa psykologisesti kokea, että älä käytä päihteet, se ei ole hyvä sulle. Niin kuin jossain Suomessa, että huikan ottaminen terveellisesti pitää kunnossa, tai jossain muissa Euroopan maissa, että ota huikkaa ruoan kanssa, niin pysyt hyvässä kunnossa, niin sitten alkoholismi tulee siitä, niin täällä toimitaan silleen, että rappeutuneet denat ja alempiarvoiset kulttuuristi häpeäkulttuurissa käyvät Alkossa tai käyttävät päihteitä, mutta silti päihteiden käyttö on
jonkin verran yleistä, mutta se on sellainen häpeä asia. Sitä ei pidetä hyvänä. Jos ilmestyt jonnekin ilman sopimatta päihteissä, niin se on silleen, että sä oot sellaisen maineen. Kun mä kännykkä oli hävinnyt, niin taksikuski oli denailemassa siinä päivänä. Se oli saanut ylimääräistä rahaa ja se sai palautettu sen kännykän vasta illalla ja se tuli kännis palauttamaan se mun talon omistajien kautta, niin ne oli kyllä siitä saa sellaisen maineen kun Gänässä tulee. Kato, ei tää saa olla mitään Gänässä, niin jos hoidat asioita, niin sen jälkeen saa sellaisen niin villin maineen tai siis häpeäkulttuurissa voi saada niin villin maineen asioista. Ja sit muutenkin turistit, että jos asutte tai olette ihmisten kanssa tekemissä, niin päihteiden käyttö niin kuin länsimaissa ei ole normaalia. Ja ei ole mikään tötsykulttuuri, niin kannabis ja nää on laitonta ja huumeet on laittomia, liittyy rikollisuuteen. Ne on usein niin kuin turistialueella kannabis on turisteja varten ja tollasin, mutta sitten muuten se usein liittyy vaikka kovien huumeiden käyttäjiä tällaisiin. Ja sitten erikseen on ne osiot hindukulttuuri, jos sitä käytetään normaalisti, ja sitten osiot, jotka erilliset, jotka käyttää sitten. Mutta täällä päihteiden käyttö ei mikään ei ole hyvä. Et se sellainen sosiaalinen denailu ei oo. Jos sä aiot denailla, niin käyt alkoholia jossain intialaisseurassa, niin ota selvää ja sä käyttääkö ihmiset alkoholia. Jos sulle tarjotaan alkoholia, niin käytätkö itse. Ja sitten taas kannabis on laitonta, niin se on sitten turvallisuuskysymys, että mihin vaikeuksia haluaa poliisin kanssa ja miten hoitaa asioita. Et ei ole niin yleistä. Kaikkialla Intiassa käyttö ei ole niin yleistä, on todella laitonta. Jenkit teki kannabiksen laittomaksi 60-luvulla, vai milloin se oli täällä Intiassa, koko Intiassa mä en muista. No joka tapauksessa Kerala Backwaters. Tulkaa tänne, nähkää Kerala Backwaters. Ei oo sellainen... Jos matkustaa jossain, pitää tuntea asiat aika paljon. Ei se oo silleen, ettei sais matkustaa. Ne kaikki, jotka sanoo, että ei saa matkustaa, jos sä et oo kuulija ja tunne. Ne on ne pahimmat spedet. Tekno goa-hippi pellet kuulit, jotka vetää ympäri maailmaa jotain, koska kukaan ei pidä pahimpia ongelmia niillä. Ne ei saisi matkustaa, mutta kyse, että saa matkustaa, mutta pitää opetella asiat ja suhtautua asioiden mukaan. Se tarkoittaa, että silleen ne kuulit spedet on kaikkein pahimpia ongelmia tietenkin maailmalla ja niitä on alettu säikkymään Aasiassa sun muualla. Ja tsekataan heti huumeet, jos olet kuulihippi, niin tsekataan huumeja ja kaikki muut asiat. Et se on juntti kun matkustaa, siinä ei ole mitään vikaa. Kyse, että hoidetaan matkustusasiat hyvin ja turvallisuusasiat pitää aina katsoa, ettei kuole hukkumalla, ryöstöllä tai muilla tavoilla. Ja sitten extreme-urheilu, siitä pitää sanoa, että se on usein vaarallista, niin ottaa extreme-urheilu, vaikka se on laillista, niin pitää ottaa selvää, että mitä tekee ja osaako mitä ja mitä tän tyyppistä. Tuossa on koira vähän uimassa, niin matkustais ottaa noin turvallisuusasiat selville. Ja, muu kuin pakettimatkailu on usein helppoa. Pakettimatkailussakin joudut vaikeuksia, jos menet, pitää ottaa selviä. Sitten kun tekee jotain muuta, niin se on niin kuin Suomessa hommat. Asiat toimii niin kuin Suomessa, mutta se on eri maa. Et hommaat samalla tavalla systeemit, mutta se on ihan eri maa systeemi, ja pitää tuntea kulttuuri, miten se toimii. Ja turvallisuusasiat, hotellit ja miten saat halvalla mitkä ja mikä on niin joo. Suomessa ei ole sitä huijauskulttuuria samantyyppistä, kun hinnat on niin korkeat, ei tarvitse huijata, niin sen takia tinkimistä ja huijaamista, niin se pitää osata, että miten saa hyvät diilit asioissa. Ei saa dinkiä liikaa, turismissa pitää tulla rahaa, kun on köyhä maa. Ja miten saa toimimaan asiat. Joo. Mut se... This is Yavyam Canal. What? Yavyam Canal. What? Place name Yavyam Canal. Ewing? Yavyam Canal. Okay.
Siinä sanottiin tämä mangrove-alueen nimi. Täällä on tän tyyppistä mangrove, usein se Sri Lankassa esimerkiksi sitä tunne, jota noissa näkyy niitä juuri enemmän, mutta tän tyyppistä tällä alueella oli. Et se on sieltä niistä luontodokumenteista usein näkyy mangrovissa. Täällä on ja tässä on esimerkiksi näitä hienoja taloja, tosi hieno talo ja sit siinä on lampipaikka ja tässä on pestään ja hoidetaan astianpesu usein rannassa ja peseytyminen. Mut nykyään vesi on saastuneempaa, mutta hoidetaan silti niin. Vesi on tärkeää suomalaisille ja intialaisille. Intialaisille on niin helvetin paljon vaan, että paikat on saastunut ja tän tyyppistä. Ei pystytä organisoimaan niitä asioita. Ihmisillä pitää olla vara-asioita ja siivoaminen, jätteinen jutut ja sitten yritykset huijaa. Yritykset tekee kusetuksia, että on jäteongelmia ja tämän tyyppistä ei pystytä hoitaa, kun korruption takia ei pysty hoitaa. Et esimerkiksi tänne Trivandrumin alueelle ja tänne ranta-alueelle on just niitä teollisuuslaitos heittänyt myrkkyjä ja tämän tyyppisiä, jos mäkin oin ja saan pahat niinku palovammat. Palovomman. Niin se on no niin, siellä on jengi peseytymässä, ei kuvata. Hello. Alueet kuvataan. No niin, nyt kuvattiin kun halusivat, että kuvataan. Hello guys! Hello! Greetings from Finland. Täällä on erityyppinen toi kuuma ilmasto, niin alastomuuskulttuuri on erilainen. Jengi on usein lungis, lannellu. This is mangrove forest. Okay, this mangrove forest, yes. Tässä ei juuret näy Sri Lankassa on enemmän sellaista kuin Amazonissa muualla on kuvattu sitä mangrovea. Vai missä? Joka tapauksessa täällä on se alaston kulttuuri erityyppinen. Usein lungi ja lantelo, jotka on. Täällä on niin hemmetin kuuma ja lapset ei kestä, pienet lapset ei kestä kuumuutta, niin niiden pitää olla alasti. Silleen kun Suomessa joskus ollut vielä 60-luvulla. Ajatellaan, että se on Suomen joku ryysranta. Kulttuurin, mutta lasten terveyden ja jotkut lasten ihon takia sun muuta pitää olla silleen niinku hengittää se iho. Mutta täällä on sen tyyppistä, että ei kestä kuumuutta lapset, ei voi olla mitään vaatteet välillä, niin sen takia lapsilla, että siis pienet lapset, ei mikään sellaiset niinku, siis todella pienet lapset, niin ne pitää alasti, mutta se ei ole mitään sellaista niinku seksuaalikulttuuri, koska täällä ei ole sitä länsimaalaista lapsiin kohdistavaa seksuaalikulttuuria niin paljon. Että se on toisen tyyppistä. Ja täällä on se rintapaljana sun muu meininki. Ja homouteen ja ton tyyppiseen suhtaudutaan ihan eri tavalla ja ton tyyppiseen, niin sen takia täällä on naiset tietenkin peittää itsensä. Et sitten taas kun kadulla asuvat kerjäläiset, niitäkin pitää lapset kunnossa, niin niillä on pienet lapset, jotka joskus kadulla joutuu olemaan alastomana tämän kuumuuden takia. Muuten ne olisi kotioloissa välillä joutuisi olemaan alastomina. Se on se ihan terveysseikka, jos niillä laittaa vaatteen päälle niin ne tulee siis sairaaksi tässä kuumuusolosuhteessa, mutta se on se pienten lastenhoitoasia, että kun joutuu asua kadulla, niin joskus on ton tyyppistä, niin se ei ole mikään primitiivinen kulttuuri, vaan meininki on todellakin tän tyyppinen. Tää kuumuudessa ei tajuu. Mäkin joudun kotosalla käyttää lungia aika paljon, eli sitä lannehametta.
vaikka Suomessa ei voikaan vetää hame päällä ympäristössä, niin joudun kotosalla käyttää. Täällä on niin kuuma, mikään housumallinen, alushousumalli ei ole tarpeeksi viilentävä kotosalla. Täällä on niin kuumat päivät, nyt on varsinkin kuuma aika. Tää ei ole sen tyyppistä mangrove nyt kuuseen näkyy niistä, mutta tää on Sri Lankassa, jos haluaa nähdä sen tyyppistä, niin Sri Lankassa on sen tyyppistä mangrovea aika paljon. Ja sit missä, mutta tää on tätä turisteille, että näkyy tän Trivandrumin lähellä. Nähdään luontoa, että tehty tällainen helpompi juttu. Ja sit kun turismin lähellä oleva Trivandrumin lähempänä, niin turismin ja tän tyyppis piknik-meiningin, niin saastuttava vaikutus kohdistuu tähän vähemmän. Eikö siis tähän kohtaiseen? Se on niin Anaconda Forest. Ja. Eli että ne muut luonnonpuistoalueet tuolla joutuvat saastumiseen, turismin saastuttavan vaikutuksen kohteeksi vähemmän. Eli tässä on tämän tyyppistä. Juurien näkyminen ei tässä niin paljon kuin Sri Lankassa näkyy niissä, mutta tämän tyyppistä mangrovea. Sri Lankassahan on noita aika paljon. Tässä jollain alueellista aika samantyyppistä luontoa, niin siellä on enemmän eläimiä vapaana vielä. Intiassa on paljon eläimiä, mutta Sri Lankassa ne pitää melkein kaiken. Et siellä on niitä krokotiileja siinä monessa paikkaa. Jos ei tuo ongelmia, niin ne voi olla. Ja sit niitä käärmeitä. Täälläkin on näitä eläimiä paljon, mutta käärmeitä ja apinoita enemmän. Täällä on apinoita, mutta tuollaista ja elefantteja enemmän, mutta siellä on luontoakin ehkä enemmän Sri Lankassa käytettävissä. Tää on paikallisten suosiossa myös tää Backwaters. Palmujen alla ja sit täällä voi siemalla alkoholi, mut jo. Ja sitten vaikka intialaiset heittää roskia, niin älkää turistit roskatko. Ja sitten jos heitetään roskia, ei ole roskista, niin heitetään roskakasaan, se on sille hyvä. Koska ne roskakasat on sellaisia roskiksi ja ne korvaa Sri Lankassa ja Intiassa roskiksen, koska ne kerätään se roskakasa sit pois. Ja tän yritetään parempaa tätä jätehuoltosysteemiä ja sekä, tää on nyt kiva, niin sekä kompostijuttua. Komposteissa se on ongelma, että ruokajäte vetää rottia puoleensa, rotat vetää koobria puoleensa. Niin meilläkin on ollut koobria, kun me oltiin poissa niin asunnossa, kun oli tullut jotain rottia syömään jotain pussiruokia. Ja sitten oli tullut koobria ja sitten kun ne puree, niin voi kuolla, niin ei se ole hyvä. Niin kompostointi ja ruoan kompostointi on sen takia helposti, että siihen kannattaa, kun täällä on biokaasusysteemi, niin ne on hyviä kompostoreita, jengi hommaa niitä, niin silloin ne voi kompostoida ja saada biokaasu sit yhteensä samalla, mutta se on vähän kalliimpi, että kannattaa miettiä, että esimerkiksi tollasia, että rakentaako se itse rakentaminen paine ei ole niin korkeata. Siellä laitetaan kompostisysteemi, joka luo sitä biokaasua, se on tietyn tyyppinen systeemi. Ja sitten laitetaan siihen vaan putki. Ja se ei ole paineputki, se on normaali puutarhaputki, että puutarhaletkun paine. Ja sitten se vaan tohon normaalisen kaasuliesten, niin paine riittää siitä. Vaikka se ei, koska vaikka kaasulieteen kytketään kaikki yleensä se pullo, jos on nestekaasua, niin paine on joka tapauksessa paine riittää, että se palaa samalla tavalla kuin tulisi nestekaasupullosta. Paine on suunnilleen sama. Eli biokaasu, mutta ne maksaa jonkin verran. Mä en nyt muista, onko se, jos hommaa sellaisen isomman, niin onko se jotain 400-500, jos on asu Intiassa. Meillä tietenkin on sellainen, koska meillä on kaikki pelit ja vehkeet. Hyvä rahaa mulla on siitä. Mutta joka tapauksessa
niin sellaisen voi valmistaa itse niin kompostin, mutta se on aina vähän hankala täällä, että se oli kompostoinnin takia, siis meidän on pakko, koska meidän on pakko kompostoida, meidän hommattiin se, niin se tulee sen, koska se on hyvä kompostisysteemi. Täällä ei käy samantyyppinen koprien ja rottien takia, ei käy samanlainen kompostointiminen ja toituminen käy suomalaisella kompostisysteemillä, tosin ei tarvitse sitä lämmityssysteemiä, koska täällä on koko ajan kuuma, niin lämmitys toimii paremmin, eli komposti pysyy lämpimänä ja pyörittää paremmin, mutta se on se, että kun tulee noita eläimiä siihen, niin se ei toimi, koska täällä on vaarallisia eläimiä, niin tulee ongelmia. Niin, mutta sen takia pitää olla sellainen esimerkiksi toi biokaasu, koska se kompostoi silleen turvallisesti, että eläimet ei pääse sun muu. Tulee kaasua myös ja tällaista. Eli tää on paikallisesti käytetään paljon, tää on kiva paikka, mutta jos haluu, niin mä suosittelen sitä järvimatkaa, mutta silloin kun käy, niin kannattaa tukea siitä toimintaa. Niille menee aika paljon rahaa ja kun katsoo, että voi lahjoittaa siihen, että tukee oikeasti, että nämä luonnonalueita pidetään kunnossa, koska tää on enemmän turisteille suojattu luonnonalueita, että pidetään sitä luontoa oikein paljon kunnossa. Tämänkin kunnossa pitää, mutta tätä pidetään vähän huonosti, että täällä heitetään pulloja metsään näistä toimista ja tällaista, että taas se kohde on turismiin saastuttaminen menee enemmän tää backwaters. Niin jos menee noin luonnonpuistoihin juttuihin, niin tukee sitä, kannattaa tai elefanttien ne voi olla lahjoituksia, sit siellä on sellaista ostettavaa kamaa ja tän tyyppistä. Ja sit jos haluaa halvemmalla, niin sinne samaan elefanttijuttuun, mitä me mentiin Trivandrumiin, niin sinne pääsee ilman vesijuttuun, niin menee taksilla sinne elefanttijuttuun ilman sitä vesikiertoa, niin voi käydä katsoa kaikki elefantteja, mutta elefanttien kanssa on just silleen, että on rauhallinen ja ettei häiritse niitä, kun ne on kuitenkin siellä, elefantit häiriintyy helposti ja ne on tukemassa, me autetaan niitä, että ne ei selviä luonnossa, niin sellainen auttamisjuttu ja rahoitetaan siitä. Ja sitten se järven näkeminen on hieno. Se on hienoa ja kannattaa tukea, antaa rahaa siihen elefanttipaikkaan. Ja sitten muutenkin luonnonpuistotoimintaa, ottaa selvää niistä. Ja täällä on näitä katueläinjärjestöjä, jos voi auttaa. Ja katukissoja, siis katukoiria ja tämän tyyppistä. Ja eläinjärjestöjä, luontoa voi auttaa ja tällaista. Ja intialaista aika paljon ekologisesti ajattelen, mutta täällä ei ole rahaa pyörittää niitä. Niin ei ole kunnon jätteen kierrätystä eikä mitään, niin siksi se homma on mennyt tällaiseksi. Ja kompostointisysteemit on, kun tropikista eläimet vetää niitä, niin kompostointi on vähän kalliimpaa. Niin siksi se ei toimi. Muutenhan suomalainen kompostitoiminta, että laittaa vaan 2-pohjaisuuden ja katoksen, niin toimis, mutta siinä on se just, että kun täällä on eläimiä, niin ei ole hyvä. No ajaa meidän ohitse. Epäreiluu. Mutta ei Jes, mä pidän vähän puetaukoa ja kuvaan vaan tätä, niin pitää juoda vettä välillä. Luontojuttuja sitten ihmisten ja luonnon auttamiseen voi keskittyä täällä ja se ilmastonmuutosjuttu on aika paljon aseistettu hyve, jos ei saa totalitarismiin maailmaan, mutta siis tää ihmisten ja luonnon auttaminen on aina hyvä asia.
Se on hyvä asia, sitä kannattaa tehdä. Mut siis se, että kun tulee natsit, jotka haluaa murhata kaiken, ryöstää kaiken ja tuolta maapallon ja vedota ilmastonmuutoksessa, se on eri asia. Mutta luonto ja ihmisiä kannattaa auttaa muuten. Niin se biokomposti, joku voisi Suomessakin vääntää sen kasaan, se on helppo. Katsotte vaan, että saatte sen kompostilla biokaasua ja se paine ei tule mitään kuvempaa, se on vaan puutarhaletku paine, että samantyyppiset liittimet kuin normaalisti tossa kaasuliedessä, Suomi mökkikaasuliedessä, joka nestepulloon. Mutta yhden lieden kaasu, kestää vaan yhden lieden kaasuliettä ja sit siihen puutarhaletku riittää paineeksi tai kaasulieden letku. Ja se mikä se on? Siis on noin puoli tuntia tunnin kaasua päivässä päivän ruoantähteillä. Siis ruoantähden biokaasu. Suomessakin kannattaisi kokeilla katsoa näitä. This is bats watching area. What? Bats. Bats watching area, this one is. Okei. Eli käydään sitä biokaasua vielä läpi. Eli siis suljettu komposti, jos on painetila, jossa saadaan syntymään biokaasua. Siellä on sitten jotain juttuja, että siinä on jotain sitrukset tai tommoset niinku suljettu komposti ja sitten siihen samanlainen ulostulo kuin on sisääntulo tossa kaasuliedessä, joka on yksipaikkainen kaasuliesi ja väliin puutarhaletku. Ja sitten se kertyvä paine käytetään päivittäin. Se pitää käyttää päivittäin, että se toimii melkein, ettei jätetä sitä biokaasusysteemiä niin päivittäin. Niin sitten tulee päivän ruokajutus tulee niinku puolen tunnin kaasut. Haisee vähän erilaiselle biokaasu sitten. Et se on, ja sitten se astia, onko se hetkinen, onko se 50, onko se 100? Astia taitaa olla joku. Se komposti on vähän isompi, siihen ei käy pieni komposti, että laittaa sellaisen niinku, onko se 50 litraa, tai joku 50 litraa ne käy. 50, en mä nyt tiedä, mä sekoitan nyt, paljonkaan se on. Nyt mä sekoitin ihan täysin. Joka tapauksessa isompi kuin sellainen iso saavi Suomessa, että sellainen mikäköhän, sellainen moolokin kokoinen. Se on jättiroskis moolokin kokoinen. Se on se yksittäismoolokin kokoinen, niin siihen biojätteet ja kaasu ja pila. Katso näitä intialaiset biokaasusivuilta, että minkä kokoisia ne on. En mä osaa neuvoa. Nyt on muistikaatikus, niin. Ja sit suljettu komposti, josta syntyy biokaasu, puutarhaletku, yksipaikkaisen normaali kaasuliesi käy, ne on samanlaisia, niin sit tulee sen verran sitä biokaasua, että se vaikka paine on vähän erilainen, niin se toimii ihan samalla tavalla kuin nestekaasupullo siihen kiinni ja kerran päivässä käytetään se kertynyt paine sinne. Ja sitä ei heitetä pois niitä uusia, vaan jatkuva kompostointi sille, että laittaa ne siihen. Ja se toimii vähän omalla tavalla, kannattaa ottaa selvää. Jos joku ottaa selvää, että mitä tekee sen Suomessa, niin ilmoittaa mulle.
Mut Suomi on komposti-innostusmaa, että kaikilla on kesämökki ja kaikilla on komposti. Niin. Ja sit se komposti tietenkin pitää osaa itse tehdä. Ja kannattaa itse tehdä, niin nyt tässä on, tekee biokaasua kompostia. Sit tekee mökin päiväsafkoista, sit tekee sen kaasun sit siinä samalla. Ja tulee sit siitä kompostiaineesta samalla myös. No, tässä on tää Backwatersin nää kelluvia ravintoloita. Ja tossa on toi ranta. Ja joki yhtyy tässä mereen. Tässä on meri. Ja sit tossa on jotain paikalliset nuoret saa kokeilla sun, niin täällä on hevosratsastusta. Tän tyyppistä turisteille ei välttämättä suosittele, että hevosten olot ei välttämättä tolleen hoidettu. Ne ei oo sen tyyppisiä hoitotasoja. Mä en tiedä miten ne hoidetaan, mutta... Ja sit kameliratsastus järkätään. Sekin on eri juttu kuin... Kameli ja ratsastus järkätään tuolla Saharassa tai tuolla. Siellä ne on vähän paremmin. Se on vaan nähtävyyttä täällä. Eli kelluva kasvisravintola ja tossa. Mulla on kuitenkin tää GoPro, niin mä ajattelin, että mä teen nyt vähän enemmän kuin käy jossain. Ne on ollut vaan niin... Vaikka urheilee kaikki aikaa, niin huonossa fyysisessä kunnossa ei jaksanut tehdä kaikki videota, niin kuvaa. Nyt alkaa kuvaa näitä videoita vähän tälleen. Käydessä vapaammin. This is shooting cottages. What? This building, shooting cottages. Shooting? Yeah, film shooting cottages. Okay. Vähän kevyempiä videoita kuin murhavideoita. Et kuinka ihmisiä yritetään murhata, niin tällaista luontofilmiä välillä. Mä teen kuitenkin aika paljon matkustankin, melkein niin kuin päivittäin teen jotain. Mä kävelen jotain 2 tuntia tai 2-4 tuntia päivässä ja teen seinäkiipeilyä. Räpyläsukellusta ja siis pelkin räpylöillä ilman laitteita ja snorklaukseksi sitä kai kutsutaan ja laitesukellusta tietenkin joskus, mutta se ei kiinnosta niin paljon ja surffausta ja tän tyyppistä niin. Mut luontomatkailu. Are you eating? We ate already. No, thanks, no. This is seafood, fresh seafood salad. No, thanks, no. Okay. Dietillä ei voi syödä nyt raflassa. Täällä on kiva luonto, mutta tää on vähän niinku turistiluontokohde tässä. Pieni alue, niin kuvataan 2 tunnin reissu tällä alueella. Se järvi on kyllä hieno, sitä mä suosittelen, jos haluaa silleen kivemmän kokemuksen. Kannattaa katsoa, että se luonnonsuojelualue ja ihmiset hyötyy siitä, että hoitaa se hyvin. Että pitää olla sellainen turismi, että maat hyötyy ja ihmiset hyötyy turismista. Että se kannattaa. Kun taloudellinen tilanne on silleen, että turismi ei kannata, kun vähän turisteja, niin jos vähemmän turisteja antaa enemmän rahaa, se on silloin sun pitää tukea ihmisiä, katsoa myös mihin antaa rahaa, että se on hyödyllistä, että mitä ostaa ja keltä ostaa ja tämän tyyppistä, että miten tukee. Kun jengillä on niin vähän buffet, niin sä oot turistina se rahan lähde, että sä oot niinku tule tukea ihmisiä yhteistyössä ihmisten kanssa ja tuet niitä turismilla.
Vaikka mä en olekaan tietenkään turisti, kun mä asun täällä, mutta se on ihan sama, että miksi sitä sit kutsuu. Mä oon aito Itämaiden tuntija, Itämaan tietäjä, kun asun täällä. Mä oon Itämaiden tietäjä. Mä tiedän kaikki aidot jutut Itämaista, kun mä oon täällä. Mä en oo mikään turisti. Te ootte vaan turisteja, mä oon Itämaiden tietäjä. Mut joka tapauksessa pitää turismilla tai sillä, että asuu Itämaalla, pitää tukea paikallista, eli että saadaan vähän niinku länsimaissa systeemi on toisen tyyppinen tukeminen, se toimii meidän automaattisesti. This is a story point. What? Yes, story point. Yes. Yeah. Niin täällä pitää mennä mukaan yhteiskunnan tukemiseen toisella tavalla. Tää taisi olla se Kotka-paikka, täällä on kotkia ja toi on toi Elephant Rock. Elefantin näköinen kivi nähtävyytenä. Aika pieni kivi, joka näyttää elefantilta. Can we see the Elephant Rock? Okay. Mä katson aina sitä, että mä katson, että mikä nähtävyys toi on. Noin pieni kivi, joka näyttää elefantti, eikä se näytä edes niin paljon elefantilta. Että mikä nähtävyys se on? Yksi tärkeimpiä alueen nähtävyyksiä on tää elefantilta näyttävä Elephant Rock, joka ei ole kovin iso. Aika pieni kivi, mutta se on se ulkonäkö. No ihmisen korkunen ja 3 ihmisen pituinen tai 5 ihmisen pituinen, niin ei oo tossa. Sir, this is Elephant Rock. This Yes. is not handmade, only natural. Yeah, I know. What is the history of why it's so famous? Yeah, famous is elephant shape. Yeah, it's a shape of elephant. Nyt se on sen takia kuuluisa, kun se näyttää. Mun mielestä se ei edes näytä, mutta se on kuuluisa isompi nähtävyyksiä, koska näyttää elefantilta. Kattokaa netistä, tästä ei näy hirveän hyvin. Elephant Rock, Kerala. Backwaters. No niin, ja matka jatkuu. Suomi-juntti ulkomailla. Suomesta lähdimme matkaamaan Intian Itämaalle. Yes. Okei. Okay. Eli siinä on Elephant Rock. Ja tässä on tää hotelli. Näitten yöpyminen, tässä on näitä vesihotellia. Jos joku haluaa kokeilla vesihotellia, niin tässä Kerala Backwatersilla voi kokeilla. Mun muistaakseni näiden öiden hinnat ei ole kovin kalliita. Jos haluaa edullisesti kokeilla, 40 € yö kai, 2 henkilöltä. Se on tässä vesihotelliksi edullinen. Tässä on aika paljon liikennettä ja tää on nyt tää Kerala Backwaters, niin siinä on noita kelluvia hotellihuoneet, 40 € kai kappale. Floating cottages. Floating cottages. Yeah. Waterproof glass. Yeah. What is the price of hotel? 2 person 50,000. 20,000. Okay. This is 7-star villa. Okay. Eli jotain 60 €. Eikö hetkinen? Joo, okei.
30 €. 40 € yö. 40 € yö. Eli jos haluaa näitä vesihotellia, niin Kerala Backwatersissa pääsee kokeilemaan edullisesti vesihotellia. Tän tyyppistä jotain luksus tropisissa paratiisissa, niin tää on edullinen tapa kokeilla sitä. Ja sit tässä on tää luonto ympärillä ja siellä takana niillä on hotelli oma sellainen alue. Vaikka se on edullinen hotelli, niin siellä on aluetta ja luontoa, että se on palmuja ja tällaista. Ja täällä on näitä uskonnollisia muistomerkkejä aika paljon. Intiassa ei ole uskonnollisia kohteita. Temppeleiden lisäksi täällä on, ei ole pelkästään temppeleitä tai uskonnollisten paikkoja, niin tässä on esimerkiksi näitä Jeesuksen ja kristillisiä patsaita, paljon Buddhan patsaita ja erikseen, että ne on isoja ja tässä lähellä on iso Shivan patsas, joka on tunnettu, että paikallisetkin käy siellä paljon. Vaikka se on vähän sellainen niinku nykyaikainen juttu, se on vähän nykyaikaisen oloinen, niin sekin on suosittu. Ja tässä on tää kristitty. Tässä on kirkko sisällä kai, mun muistaakseni, tai joku kirkollis ei ollut. Tässä eikö on siellä on tila menee tuolta toisaalta, joo. Siellä on alla sisätiloja. This is Mother Mary statue. This is a British builder. Oh, what? 1000 years old statue. How old? This is 1000 years old statue. Okay, The British builders. Okei. Tää on 1000 vuotta vanha patsas. Mother Maryn patsas. Jeesus Marian patsas. Joo. Villas. It's for this area. Okay.
Yes. This is Kerala Tamil Nadu border. What? Kerala Tamil Nadu border. Outside Tamil Nadu, Kanyakumari district. Okay, outside Tamil Nadu. Hello? ചോറിലെത്തിയേ കറി നിങ്ങളുള്ള ചോറിനെ കുറച്ച് Täällä on aika paljon kotkia tällä alueella tuossa rannalla ja täällä on paljon kotkia. Hello! Paikalliset kuvaamassa matkaa. Kerala Backwaters.